Hei, lämpimästi tervetuloa Digatan koulutusten pariin. Ja jatkamme informaatioergonomiasta, jossa ensimmäisessä osassa tutustuttiin vähän siihen, että miten aivot toimii ja miten sen tiedon varassa olisi hyvä sitten omaa toimintaansa ja jopa läheistensä ja varsinkin lasten ja nuorten toimintaa ohjata, niin että myöskin kaikessa digitaalisessa toiminnassa osaisimme toimia hyvin. Tärkeitä olivat lepo ja liikunta, taukojen pitäminen. Ja täällä oppaanasi on Anne Rongas. Olemme tätä Digata-koulutusten yhtä luentosarjaa tuottaneet Leena Vainion kanssa. Ja tässä osastossa olen nyt minä ihan omineni, koska tämä on minun tämmöistä läheistä tonttia. Tänään ensimmäistä kertaa myöskin Digata luentosarjassa Made in Miehikkälä leima. Se on mun kotikunta, missä olen 10 vuotta jo tehnyt etätöitä ja Miehikkälän kunta on kehittänyt paikallisiin tuotteisiin tuollaisen hauskan leiman. Tulkaahan käymään Miehikkälässä, jos Kaakkois-Suomessa piipahdatte. Hei, tänään me puhutaan siis vähän käytännönläheisemmin, kun viimeksi avattiin päätä ja katsottiin, että miten siellä se ihmisen tiedon käsittely oikein sujuu. Nyt mennään katsomaan sitten, että miten niissä erilaisissa toiminnan ympäristöissä ihminen voisi ottaa huomioon sitten tuon informaatioergonomian. Katsotaan ensin ihan henkilökohtaisella tasolla fyysistä ympäristöä ja olemista. Katsotaan sitten erilaisia teknologioita, jotka tukee hyviä toimintamalleja. Vähän katsotaan tiedon käsittelyyn liittyen pieni piipahdus. Ja koska informaatiovirtaa me tuotamme myöskin toinen toisillemme ja myöskin teemme yhteistyötä, oli se nyt sitten työn, opiskelun, harrastuksien tai perhe-elämän suhteen, niin on ihan hyvä vähän pysähtyä miettimään, että miten voisit vähentää informaatiokuormaa, jota tuotat muille ihmisille. Siinä se viestintä, vuorovaikutus on kaikista keskeisin osa-alue. Ja kun tämä on se, että se on koulutus, niin aika vahvasti tässä liikutaan sitten työelämän tulokulmasta, mutta nämä vinkit ja ohjeet, mitä tässä annan, niin sopii kyllä tosiaan niin sinne vapaa-aikaan harrastuksiin ja opiskeluun varsinkin. No, ensin vähän tuosta oman toiminnan ohjaamisesta ja muutama sellainen fyysiseen maailmaan liittyvä asia, jotka olisi hyvä digitaalisiin kansalaistaitoihin sisällyttää. Ensinnäkin me kaikki ihmiset ollaan fyysisiä olentoja ja ollaan vuosi tuhansien ja kymmenten aikana kehitytty toimimaan kehollisesti siinä ympäristössä, missä elämme. Aistit, jotka tuottaa ihmisen havaintomaailmasta aistitietoa aivojen käsiteltäväksi, ne on fyysisiä olemukseltaan. Ja vaikka tekisimme tietopainotteista työtä, niin tuo ihmisen kehollisuus ja konkreettisuus on hyvä ottaa huomioon. Välillä jotenkin tuntuu, että yleisessä keskustelussa haetaan tällaisia vastakkainasetteluja digitaalisen ja manuaalisen välille. Annetaan kyytiä sille, tämmöinen molempi parempi ajattelu toimii hyvin. Suomen kielessä on mukava ajatusyhteys fyysisen maailman ja abstraktin kokemustodellisuuden välillä. Käsi, käsin, käsittää, käsitteet. Ja
siinä mielessä niin on tosiaan ihan hyvä etsiä itselle sopivia tapoja, minkä omasta työskentelystä voisi toteuttaa oikein hyvin ja sujuvasti digitaalisena, missä haluaa ehdottomasti käyttää jotain manuaalista keinoa ja missä näitä voi yhdistää. Itse olen kova piirtämään ja piirtäminen on sellainen, joka sujuu molemmilla. Jos piirrän kynällä paperille, voin ottaa siitä valokuvan tai tablet-laitteella voin piirtää sähköisesti. Ja näin, niin kuitenkin se on aika semmoinen tämän päivän välineillä jo hyvin lähellä sitä kokemusta, mikä on siinä kynällä paperille. Ja voin tunnustaa, että käytän paperista kalenteria, vaikka työn vuoksi toki käytän myöskin sähköistä kalenteria. Miksi? Siksi, että muistan tavattoman hyvin tietynlaisen paperikalenterin. Sellaisen, missä on yksi viikko yhdellä aukeamalla, joka on pieni ja mahtuu aina mukaan reppuun. Eli siinä tulee näkömuisti, sitten siinä tulee se, ne, niin tota, sen kalenterimerkinnän tekemisen kohdalla. Aivot ja käsi yhdistyy ja luo hyvin vahvoja muistijälkiä. Mutta digitaalinen kalenteri äärimmäisen tärkeä, kun tehdään yhteistyötä työyhteisötasolla. Hyvin helppo sopia kokouksia ja katsoa, että mikä aika on isommalle porukalle yhdessä sopiva. Ja tässäkin omasta mielestä olen löytänyt nyt semmoisen hyvän balanssin näiden manuaalisen ja digitaalisen yhdistämisessä. Mutta huomaa, nämä on hyvin henkilökohtaisia asioita. Jos et kokeile sitä digitaalista, niin et voi myöskään tietää, että toimisiko se sinulle oikein hyvin. Ja joskus voi olla semmoista oppimiskäyrää, varsinkin jos niin kuin meikäläisen uskalle jo sanoa, että jos on noita vuosia tullut, kun itselläkin niitä alkaa olla jo mittarissa iso läjä. Eli mitä rutinoituneempia olemme johonkin tiettyihin toimintamalleihin, niin sitä vaikeampi on niistä vanhoista luopua ja ottaa uusia tilalle. Ja varsinkin tuo kokeiluvaihe ei ole kaikille ihmisille mieluinen. Ja sitten kun osa näistä työtavoista tulee myöskin annettuna työelämässä. Eli sit ei kaikessa voi myöskään itse vaikuttaa. No, toinen äärimmäisen tärkeä fyysinen asia digitaalisuudessa on nyt, me ei mennä nyt sitten tuohon kehon ergonomiaan, eli istuma-asentoihin, muuta kuin muistutaan siitä, mitä yleisesti silloin viime kerralla sanoin, että muista liikkua. Itse sijoitan aina työpisteeni niin, että se on ikkunan lähellä ja mielellään jotain luonnonmaisemaa ja taivasta. Nosta katseesi aina välillä ylös näytöltä, silloin jos tietokoneen kanssa työskentelet. Ja toinen hyvä tietää ja hyvä toimija tämän tiedon pohjalta asia on sinisen valon suodattaminen. Tästä myöskin mainitsin silloin jo viime kerralla. Tuolla silmän pohjassa, retinalla, siellä näköhermojen reseptoreissa on sen tyyppisiä solurakenteita, joita sininen valo vahingoittaa. Ja nuorilla ihmisillä nämä rakenteelliset vahingot korjautuu nuorilla. Kaikki palautuminen solutasolla on aikuista ja iäkkäämpää, parempaa. Mutta mitä enemmän ikää on, niin sitä enemmän sitten sininen valo vaurioittaa. Ensinnäkin säädä aina kaikki laitteet niin matalalle valoisuudelle kuin se miellyttävältä tuntuu. Kun matkustan itse paljon julkisilla, niin huomaan iltaisin matkustaessani, että monilla loistaa nuo
kaikenlaiset digilaitteet hirvittävän voimakkaalla valolla. Ja se ei tee hyvää silmille. Ja tosiaan tuota sinistä valoa voi sitten myöskin mobiililaitteilla suodattaa pois. Niissä on noissa laitteissa uudemmissa on tämmöinen iltavalo-ominaisuus. Se jo jonkun verran suodattaa pois. Ja tuossa on sitten ohjeet, että miten Applen laitteilla, iPhoneilla ja iPadilla voit laittaa tuollaisen värisuodattimen ja miten Android-laitteilla. Windows-laitteista mulla ei ole tietoa, että sitten pitää hyödyntää Googlea ja etsiä ohjeita. Mutta tosiaan sieltä asetuksista ja sitten voi katsoa, että mikä sopiva voimakkuus olisi. Ja nyt heti sen jälkeen, kun tämän uutisen luin, laitoin saman tien tuollaisen punaisen värikalvon omalle iPadille, josta aika paljon mulla ei televisiota ole ollenkaan, niin katson siitä muun muassa elokuvia ja sarjoja. Täytyy sanoa, että en mä edes huomaa, että mulla on siinä se punainen värikalvo. Jos alkaa jotain valokuvia käsittelemään ja niiden värejä säätämään, niin silloin sen huomaa. Ja tämä saattaa myöskin ne migreeniherkillä auttaa asiaa. Toinen on sitten se, että monissa sovelluksissa on valittavissa taustasävy ja myöskin sitten tietokoneella oleviin ohjelmiin voi vaihtaa tuon taustan. Ja nyt riippuen näöstä, jos esimerkiksi on vähän heikkonäköinen, niin on hyvä etsiä itselle sopiva resoluutio, eli se, että miten kirkas on se jompikumpi nyt noista tausta tai tekstiä, ja miten niin kuin, siis resoluutio piti sanoa kontrasti, siis toi sävyero taustan ja tekstin välillä. Jos on lukivaikeutta, niin kuin on reilulla 7% meistä kaikista suomalaisista, niin tuollainen värisävy voikin auttaa esimerkiksi pysymään rivillä. Myös säätöjä voi tehdä fonttikoon ja fontin välillä. Sekin voi auttaa sitten, ettei silmät rasitu lukemisessa. Ja nämä vinkit sopii myöskin siis nuorisolle. Jokunen vuosi takaperin silloin, kun lukio alkoi digitalisoitua, niin tehtiin aika isolle joukolle lukiolaisia yhdessä meidän jutussa kyselyä, että mitäs he nyt tykkää sähköisistä aineistoista. Ja monet valitti päänsärkyä, niskahartia, särkyä ja silmien väsymistä. Ehkä ei sitten ollut näitä säätöjä osattu tehdä. Joku väärä leuka sanoi, että ei sitten se vapaa-ajan käyttö yhtään väsytä, mutta ihan tämä on aikuisten oikeasti tärkeä juttu ja semmoinen, joka todellakin on aika henkilökohtainen asia. Eli tutustu, opettele, kokeile, mikä sopii sinulle. No sitten mennään katsomaan jonkunmoinen joukko erilaisia sovellusohjelmia, verkkopalveluita, jotka sitten auttaa informaatioergonomiaa. Nimittäin ajanhallinta on muun muassa yksi niitä suurimpia stressin aiheuttajia tämän päivän tietotyössä ja semmoinen suunnitelmallisuus, omien toimintojen organisointi, siihen apulaiset auttaa myöskin sitten välttämään informaatiokuormitusta, ylikuormitusta ja se, että löytää sopivia suunnittelun apuvälineitä
työskentelyn apuvälineitä, niin se auttaa siihen, että osaa keskittyä oikeisiin asioihin. Mahdollisuuksia on miljoonia. Ehkä kaikki, joilla on joku mobiililaite ja olette käyneet sovelluskaupassa, niin olette huomanneet, että sieltä löytyy vaikka mitä. Joitakin ahdistaa jo yksistään tämä, että vaihtoehtoja on paljon. Ja silloin kannattaa kaverata jonkun toisen tyyppisen henkilön kanssa. On myöskin ihmisiä, joita miljoonat mahdollisuudet eivät ahdista. Ja he ovat ehkä sitten semmoisia, jotka kokeilevat ketterästi ja sitten osaavat analysoida, että mikä sopii mihinkin ja heiltä saa hyviä vinkkejä. Tämä on meille ihmisille myöskin hyvin tämmöinen ihmistyypillinen ominaisuus. Ja kun ajatellaan, miten eri alueilla maantieteellisesti ihmiset on levittäytyneet, kulkeneet hyvinkin poikkeaviin maastoihin, niin meillä on aina ollut varhaisia omaksujia ja sitten tämmöisiä hitaampia ja konservatiivisia. Ja tämä sama pätee tuolla digitaalisissakin maisemissa. Eli on hyvä löytää itselle sitten semmoinen hyvä kaveri, joka auttaa löytämään sopivat sovellukset, jos appsiruletti ahdistaa. Kerron muuten, että tuonkin kuvan olen piirtänyt iPadille. Se on ihan hauska vekotin piirtämiseen. No, oma kalenteri, sähköinen kalenteri, auttaa suunnittelemaan omaa työskentelyä ja rytmittämään sitä. Se auttaa myöskin yhteistyössä ja sillä lailla niin kuin tämmöinen tietynlainen ajankäytön suunnittelu, niin se on äärimmäisen tärkeää niin tämmöisen henkisen ja digitaalisen työn kuormituksen vähentämisessä. Suosituimpia kalenteripalveluita ovat Googlen kalenteri ja Microsoftin Outlook. Ja näissä on hyvin paljon sitten tämmöisiä liitännäistoimintoja. Näistä tuo Outlook on niin kuin aina Microsoftin ohjelma, tämmöinen hyvin monipuolinen, jossa on vaikka mitä mahdollisuuksia. Ja sitten taas Google harjoittaa sellaista suunnittelu design periaatetta, että kaikista tehdään mahdollisimman selkeää, huomaamatonta. Sielläkin sitten piilossa on ominaisuuksia yllättävänkin paljon. Ja näihin löytyy hyviä opastuksia. Esimerkiksi Ylen digitreenit, jossa kannattaa digata opiskelijoidenkin käydä kurkistelemassa, niin sieltä löytyy muun muassa opastusta siihen, että kuinka luot perhekalenterin, eli kuinka jaat sitten perheen kesken kalenterin. Ja kun oikein hyvin valjastaa tällaiset sähköiset kalenterit, niin sillä voi sitten omaa päivittäistä tämmöistä kognitiivista tiedonkäsittelyn kuormaansa vähentää ihan hyvin. Jos teillä on läsnäolijoilla jotain hyviä vinkkejä tai omia kokemuksia, niin voitte vaikka tuohon chattiin jakaa. Ja muutenkin, jos tässä tulee nyt vastaan sen tyyppisiä toiminnallisuuksia, ominaisuuksia tai sovelluksia, joista tiedätte vielä jotain muutakin, mä oon poiminut vaan semmoisen pienen kavalkaadin näitä niin, että osaatte sitten esimerkiksi oikeilla hakusanoilla hakea lisää, niin laittakaa vinkkiä tuonne chattiin. Itse esimerkiksi on opetellut, meillä on töissä käytössä Google-kalenteri, niin olen opetellut sen kalenterin lisäominaisuuksia. Sen perustoiminnot on helppo ottaa käyttöön, mutta sitten niin sieltä löytyy tosi paljon lisää erilaisia käteviä toimintoja. Ihan sama tuo Microsoftin Outlook.
Ja YouTube on hyvä paikka, sieltä löytyy paljon videoita. Kannattaa laittaa tämmöisiä kysymyksiä, how to, niin edelleen. Eli englanniksi löytyy hyvin paljon videoita, eli kuinka toimii joku. Ja sitten kannattaa muistaa YouTuben lisäksi semmoinen videojakopalvelu kuin Vimeo, jota aika monet kaupalliset toimijat käyttää. Ja sieltä löytyy myöskin paljon hyviä opastusvideoita. YouTubesta ja Vimeosta oppii käyttämään näitä erilaisia hyviä sovelluksia ja palveluita. Sitten mä oon laittanut tuohon vinkiksi tämmöisen kuin LinkedIn Learning. Se on tämmöinen videokirjastoon perustuva palvelu. LinkedIn on tämmöinen työelämän verkostoitumisen paikka, hiukan Facebook-tyyppinen. Se on ostanut tämmöisen kuin Lynda.com-palvelun, joka on tarjonnut jo pitkään työelämän ammattilaisille videomuotoisia opastuksia erilaisten tietokoneohjelmien, verkkopalveluiden ja mobiilisovellusten käyttämiseen. Ja nyt jos englannin kieli tuntuu pelottavan, niin nuo videot on niin havainnollisia, että niitä katsomalla kyllä aika hyvin saa selkoa, että miten tämä ohjelma toimii. Ja tuo LinkedIn Learning on maksullinen, mutta se tarjoaa maksuttoman kokeilukuukauden. Ja kun ajoittaa sen maksuttoman kokeilukuukauden sopivaan kohtaan, niin ehtii opetella aika paljon hyödyllisiä taitoja. Siellä on todella paljon kaiken näköistä. No, myöskin Microsoft ja Google ovat ihan tässä viime aikoina kovastikin ryhdistäytyneet omien käyttäjiensä valistamisessa, ja heiltä löytyy myöskin sitten paljon hyviä opasteita ja ihan tämmöisiä koulutusohjelmia. Googlella on muun muassa semmoinen Google Garage, löytyy tämmöisiä, josta voi jopa hankkia sertifikaatin sitten enimmäkseen työelämän taitoja, mutta siellä on myöskin pienyrittäjille ja jotkin opastusohjelmat on ihan perhepiiriinkin. Ja Google on avannut Helsingissä myöskin semmoisen koulutuskeskuksen. Ja tosiaan tuolta niin kuin näiden palveluntarjoajien sivuilta löytyy paljon opastusta. Se vaiva kannattaa nähdä, että opettelee jotain käyttämään hyvin. Ja nyt kun ajatellaan, että informaatiokuorman niin suuria aiheuttajia ovat sähköposti ja ajanhallinta, niin näihin liittyviä omia toimintatapoja kannattaa vähän tarkemmin tarkastella ja miettiä, että jos kokeilisi jotain vähän uuttakin opetella. Ja tuolta itse esimerkiksi olen oppinut sellaisen, että mulla on yhdellä kertaa on tehty asennukset, että tuolta Google-kalenterista niin se lähettää joka aamu mulle listan, että mitäs tälle päivälle kuuluu. Ja se on valmiina sitten, kun mä työpäivän aloitan. Ja olen myöskin sitten seulonnut sillä lailla nuo omat sähköpostit menemään kansioihin, että siellä ei ole kuormittavaa. Eli kaikki tämmöiset ilmoitukset, joita haluan pitää, niin ne menee ihan omaan kansioonsa. Ylipäätään kannattaa olla sillä lailla tarkkana, että ei kaikkia mahdollisia ilmoitusviestejä ota vastaan. Ja nykyään niissä tämmöisissä markkinointi-ilmoitusviesteissä niin on myöskin aika selkeästi ilmoitettu, että miten sanoudut irti tältä sähköpostilistalta. Ja silloin, jos perustaa jonkun sosiaalisen median käyttäjätilin, niin ellei nyt ole joku oikein erityistärkeä, niin sieltä voi asetuksista käydä sitten rastittelemassa, että se ei lähetä mitään erityisiä ilmoituksia. Että vähän sillä laillakin voi suodattaa.
Ja sama sitten, kun sovelluksia lataa mobiililaitteelle, niin ei tarvitse hyväksyä, että siellä kaikki ilmoitukset laittaa tulemaan. Eli tämäkin on yksi tärkeä keino vähentää sitten niitä häiriöviestejä. Ja sitten jos tuntuu, että jostain haluaisikin niitä tuoreita ilmoituksia, niin senhän voi sitten aina laittaa takaisin niin noiden sovellusten asetuksista. Itse laitan aina kaikki mahdolliset ilmoitukset pois ja en ole mitenkään tuntunut kärsivän tästä. Microsoftilla on myöskin aika kiva tämmöinen oman työn suunnittelun apuväline. Ne teistä, joilla on tuo O365, eli tämmöinen Microsoftin toimisto-ohjelma sovellus käytössä, ja tämähän on myöskin siis monissa kouluissa käytössä, ja huoltajat saa myöskin ladata sen Office-paketin kotikoneelle, jos lapsi on koulussa, joka käyttää tuota O365. Ja sieltä löytyy tämmöinen kuin Planner, ja se on tehty myöskin tämmöiseen ajankäytön hallintaan ja suunnitteluun. Ja tänä päivänähän aika monet tekee projektitöitä, ja projektitöissä se suunnittelu ajankäytössä, niin se on yksi iso haaste. Sitä voi tehdä Excelillä, mutta tuo Planner sisältää sitten tosi paljon semmoisia ominaisuuksia, joiden avulla voi sitten laittaa muistutuksia. Ja tänä päivänä on siis mahdollista ottaa myöskin tuo Planner käyttöön ihan maksutta, jos oikein muistan. Kyllä, se niin taisi olla. No ainakin se kuuluu tuohon O365-pakettiin. Yksi semmoinen hyvinkin jänskä ja suositeltava tämmöinen ajan ja työskentelyn hallinnan apuväline on Trello. Jotta emme tekisi päällekkäistä työtä, jotta osaisimme yhdessä organisoida hyvin jonkun ajallisen tavoitteellisen työtehtävän, niin tällaiseen on avuksi tehty Trello. Sitä voi käyttää yksinään oman työn suunnitteluun, mutta vielä paremmin se toimii sitten työkaveriporukan kanssa. Siellä saa laitettua tällaisiin sarakkeisiin tällaisia pikkukortteja, ja nämä on sitten kääntökortteja, eli sinne voi laittaa lisää tietoa, linkittää jaetut dokumentit, ja täällä voi järjestää äänestyksiä, ja täällä näette tämmöisiä, tämä on ihan aito meidän yhden tiimin vanhahko Trello, tämä ei enää ole toiminnassa, mutta avoin, ja olenkohan mä jakanut sen tuohon, ja pääsette katsomaan ihan oikeasti, ei ole jaettu tuota Trelloa tuohon. Tosiaan siellä pystyy sitten nakittamaan, ketkä ihmiset hoitaa nämä ja nämä jutut ja laittamaan aikatauluja ja sitten värikoodeillakin voi koodata noita työtehtäviä. Et hyvinkin monitoiminen. Ja voi esimerkiksi, jos täällä on vaikka joku tapahtuma, joku juhla tulossa. Itse olen ollut monta kertaa tämmöisessä yhteisöllisessä, oli se nyt sitten työyhteisö tai harrastajayhteisö, molemmissa olen ollut, missä on Trellon avulla sitten jaettu niitä töitä ja suunniteltu, ja se todellakin, niin kun sitä osaa hyvin käyttää, niin laittaa hommat luistamaan. Ja tällaiset apulaiset myöskin sitten vähentää esimerkiksi tarvetta sähköpostitteluun. On ihan painajainen etsiä sähköpostista viestiä, että kukas nyt ottikaan koppia tästä jutusta ja kenen piti tehdä mitä ja mitäs meillä nyt olikaan listalla. Eli kaikki tällainen niin kuin muistelu jää pois ja asiat on yhdessä paikassa ja ne on aina ajan tasalla eikä olla sitten sidottuja siihen, että unohdetaan vielä laittaa jollekin ihmiselle se sähköposti. Hyvin
hyvin kätevä kaikenlaiseen organisointiin tämän tyyppisissä yhteisissä projektiluontoisissa töissä. Microsoftilla on tällainen palvelu yhteistyöhön kuin Teams. Ja nyt Teamsissa on lisäosia, sinne voi laittaa kaikenlaisia liitännäisiä ja muun muassa tuo Trello löytyy Teamsin liitännäisistä. Ja tässä tämän syksyn aikana niin tuo Microsoftin Teams on avattu kaikille kansalaisille, eli luomalla Microsoftin käyttäjätunnuksen, jos ei semmoista ole. Itselläni on ikivanha Hotmail, jos joku muistaa tällaista, se on Microsoftin käyttäjätunnus ja niitä on sitten Livecom ja Outlook ja mitä kaikkea. Voi sitten tämmöiseen tavoitteelliseen työhön työporukalle perustaa tuollaisen oman Teamsin, vaikka ei omassa työorganisaatiossa tai siinä yhdistyksessä tai harrastajaryhmässä olisikaan maksullista Office 365 käytössä. Ja tuossa maksuttomassa niin löytyy nuo kaikki sovellukset, mitä maksullisessakin. Että se on hyvinkin monikäyttöinen. Ihan hauska, mutta vaatii myöskin hieman suunnittelua niin kuin sanoin, että Microsoftilla on tapana rakentaa noista omista palveluista aina sellaisia erittäin monipuolisia, jolloin niiden käyttöönotto vaatii myöskin sitä opettelua jonkun verran. Tätäkin muuten opettelin käyttämään katsomalla sieltä LinkedIn Learningista semmoisen videokurssin. Ja oli ihan aiheellista katsoa, koska tosiaan sitten vasta hahmotti kaikki toiminnallisuudet tuossa Teams-sovelluksessa, palvelussa. No sitten mennään semmoisiin yksinkertaisempiin organisoinnin ja tuon kognitiivisen kuorman tasaajiin. Jotkut meistä ovat listaihmisiä. Listoja voi tehdä tietysti kynällä paperille. Itsellä tulee aina kaikki kirjekuoret käytettyä tällaisiin. Nyt niitä kirjekuoria ei ole vähän aikaa kertynyt. On olemassa sitten tämmöisiä digitaalisia apulaisia myöskin erilaisten listojen tekemiseen. Joko niin, että teet yksin itsellesi, tai niin, että voi olla sitten jaettuja. Tiedän ainakin perheen, joka on ottanut perheessä käyttöön tuon Wunderlistin ja tekee aina ruokaostoslistat sen avulla ja sitten chattailee, että kukas käy kaupassa. Näistä palveluista, sovelluksista osa on maksullisia ja osa on maksuttomia ja osa on sellaisia, että niissä on perusominaisuudet maksutta ja sitten lisäominaisuuksia maksua vastaan. Myöskin sitten siinä mobiililaitteen käyttöjärjestelmässä saattaa olla tämän tyyppinen ominaisuus, usein joku tämmöinen muistiotyyppinen, mihin voi tehdä listoja. Ja se saattaa olla esimerkiksi semmoinen, että siihen tulee sitten eteen semmoinen ruutu, johon voi rastittaa, että onko tehty joku listalle laitettu asia. Tämä on nyt sellainen kanssa kokeiltava juttu. Monet näistä mä oon jonkun verran kävelylenkeillä kuunnellut tällaisia yritysmaailman bestseller-kirjoja ja muun muassa ajanhallinnasta. Ja siellä kovastikin suositellaan listoja ja sitä, että esimerkiksi edellisenä päivänä listaa kolme tärkeää asiaa, jotka seuraavana päivänä hoitaa. Se on aika fiksu. Siis listatkin alkaa menettää merkitystä, jos ne on kilometrin pituisia ja niistäkin alkaa tulla sitten stressiä ja kuormitusta. Mutta tässä tutustu itseesi, kokeile, etsi, mikä sopii sinulle ja valitse
sitten ei kannata tehdä 5 eri sovelluksen listoja, eikä kannata käyttää ristiin rastiin kaiken näköisiä. Että jos ne kirjekuoret uusiokäytössä sopii just tällaiseen, niin käytä niitä. Mutta sitten taas mobiili voi olla sillä lailla hyvä, että kun ne lippulappuset tuppaa hukkumaan, niin mobiilista sitten löytyy. Ja varsinkin sitten, jos tehdään jaettuja listoja jonkun toisen kanssa tai vaikka perhepiirissä. Näistäkin löytyy kivoja video-opastuksia tuolta YouTubesta. Olen esimerkiksi sellaista seurannut kuin Karl Pullein, jolla on oma YouTube-kanava. Ja hänellä on paljon tällaisia ajankäyttöön liittyviä juttuja. Dottotek toinen on tämmöisiä Duracell-pupumaisia myöhäisen keski-iän miehiä, vähän jenkkityyliin, vaikka ei taida kumpikin jenkkiläinen ollakaan. Mutta heillä on ihan fiksuja juttuja, kun ottaa semmoisen tietyn asenteen. Että ei. Ja esimerkiksi toi Karl Pulle, niin minusta teki vaikutuksen, kun hän kertoi, että hän on myöskin tällainen paperinen suunnittelukirja, jota hän kantaa aina kaikkialle mukanaan. Sai minulta kyllä paljon pisteitä, että ei niin kuin ollut mikään tällainen myyntitykki, että nyt kaikki ostamaan iloisesti näitä sovelluksia, vaan että hänkin muistutti, että löydä itsellesi sopivat tavat organisoida omaa työskentelyäsi, opiskeluasi, ajankäyttöäsi ja mieti sitten niin kuin sopivat tämmöiset, niin miten kimputat asioita ja että tosiaankin niin kun, keittiön on tarjolla paljon aikaa säästäviä apuvälineitä ja sitten kuitenkaan niin yleensä ihmiset ei niitä käytä ja yleensä ne ei edes säästä aikaa. Ne ihan sama logiikka pätee näihinkin, että ei kannata montaa ottaa käyttöön, mutta jos jonkun hyvän löytää, niin siitä voi oikeasti olla todella paljon iloa ja apua. Nämähän on myöskin sitten hyviä, jos on jotain muistiongelmia, niin silloin kaikki tämmöiset, missä pystyy laittamaan asioita muistiin ja listalle, ja josta tulee rutiini, niin ne auttaa hallitsemaan omaa niin kuin ajankäyttöä ja vähentämään muistin kuormitusta, joka on myöskin ihan hyvä ottaa huomioon. Yksi, mikä on minusta aika kiva, nämähän on niin kuin visuaalisesti hyvinkin erilaisia nämä sovellukset, niin olen viehättynyt tämmöiseen kuin Workflowy, joka on hyvin yksinkertainen, tämmöinen bullet point-tyyppinen, tuommoinen niin kuin palluralistoja, ja niistä tulee avautuva hakemistopuu, eli tässä näkyy avattuna oma tuollainen Workflowy. Näkymäni. Ja toi on hyvin intuitiivinen käyttää. Siinä on maksutta semmoinen niin kuin perusominaisuudet ja maksua vastaan lisäominaisuuksia. Ja itse käytän tuota maksutonta versiota. Siinä on tietokoneelle ladattava sovellusohjelma, selaimen kautta käytettävä verkkopalvelu ja mobiililaitteelle ladattava sovellus. Appi. Ja tuonne luodaan käyttäjätili, tunnus ja sitten ne synkronoituu kaikki. Eli voit käyttää monilla laitteilla ja se pysyy ajan tasalla. Eli toi on aika niin kuin tämmöinen perusyksinkertainen, mutta sekin vaatii niin kuin kokeilua, että sopiiko tämä nyt minulle vai ei. No toinen sitten. Mennään nyt näistä ajanhallinnoista niin tuonne keskittymiskyvyn puolelle. Puhuin silloin aivotutkija Minna Huotilaisen kirjoista ja siitä, että hän on muun muassa Mona Moisalon kanssa kirjoittanut kirjan keskittymiskyvyn opas, jota lämmöllä suosittelin teille.
ne on monenlaisia keinoja siihen, että miten pystyy keskittymään johonkin. Lukemisessa, jos digitaalisesti luet jotakin, lentokonetilaan laittaminen oli se yksi ihan yksinkertainen keino, jolloin kaikki nämä päivittyvät jutut häviää, eikä tule kiusausta mennä sitten välillä lukemaan Facebookia. Keskity lyhyt aika, pidä taukoja ja tämä on hyvä tekniikka. Tästä on 2 tuntia, kun kokouksessa kollega sanoi, että niin, että tämä on tämä PDF vähän hankala, kun tähän ei voi kirjoittaa mitään. No, jos on oikeat välineet, niin PDF:nkin voi kirjoittaa. Eli PDF on hyvin yleinen digitaalisten tekstien tiedostomuoto. Ja nyt jos käytät mobiililaitetta, niin PDF-muotoisia tekstitiedostoja voi hyvinkin monissa sovelluksissa käyttää, lukuohjelmissa. Ja yksi semmoinen, mitä monet on suositellut mobiililaitteelle, on Adobe Acrobat Reader. Tietokonesovelluksena tuo Adobe Acrobat Reader on kerännyt huonoa karmaa, mutta tuo mobiililaitesovellus on oikein kiva. Ja sitten jos on kynä käytettävissä siihen tablet-laitteeseen, niin aika kivasti sillä pystyy tekemään sitten merkintöjä tekstiin. Kun on oppimisen kannalta tutkittu, että miten tämmöinen alleviivaaminen ja annotointimerkintöjen tekeminen vaikuttaa oppimiseen, on havaittu, että siinä kannattaa olla maltillinen. On hyvä opetella tiettyjä tämmöisiä itselle sopivia merkintätapoja. Sitten on ihan akateemisiakin tämmöisiä merkintätapoja olemassa, että jos joudut suuria tekstimassoja lukemaan ja että miten sitten saat tolkkua niistä. Hyvä on myöskin sellainen tapa, että luet ajatuksella pienen pätkän ja teet sen jälkeen merkintöjä, joko muistiinpanoja tai sitten niitä tekstiin vielä vähän alleviivauksia ja jotain rasteja ja ympäröintejä. No, tässäkin sitten se itsensä tunteminen auttaa. Ja myöskin ne omat tarpeet, minkälaisia tarpeita on. Kokeilemalla löydät hyvät ja sujuvat keinot. Tuolta koulumaailmasta tuon teille tämmöisen hyvin mielenkiintoisen vinkin, miten keskittyä. Ismo Kiesiläinen on kehittänyt tällaisen kamerakynän pedagogiikan. Mobiililaitehan onkin ihan oivallinen apulainen siihen, että voit keskittää huomiosi tiettyihin asioihin. Ja ottamalla valokuvia ja videoita, niin havainnoit ympäristöstä asioita sen oman tehtäväsi mukaan. Ja kun olen käynyt kuuntelemassa Ismo Kiesiläistä, kun hän on esitellyt tätä, niin hän kertoi, että on hän tätä ihan aikuisten oikeastikin käyttänyt. Esimerkiksi sellainen työporukka, joka ryhtyi suunnittelemaan oman työympäristönsä uudistuksia, niin hepä havainnoikin tällä lailla mobiililaitteen avulla nykyistä työympäristöä. Ja ottivat kuvia ja videoita niistä paikoista, jotka kaipaa korjausta. Ja sitten tavoitteenakaan ei ole tuossa kamerakynän pedagogiikassa tehdä mitään ihmeellisiä videoesityksiä, vaan ihan niin kuin muistiinpanoja tehdään kynällä paperille, niin kamerakynän pedagogiikalla ne muistiinpanot tehdään sille mobiililaitteelle. Ja sitten vaan kun yhdessä jaetaan ja keskustellaan ja kootaan yhteen. Eli tällä lailla niin kuin esimerkiksi voidaan sitten niin jotain tämmöistä tavoitteellista yhteistyötä tehdä. Tässä on ihan hauska idea myöskin, jos teillä on työpaikan joku kehittämispäivä, niin voikin vaikka laittaa ihmiset poimimaan, että mitä voisi vaikka ilman erillisrahoitusta parantaa omaa työympäristöä. Ja
silloin kun laitetaan ihmiset liikkumaan, se aktivoi aivoja. Sitten tällainen ihan toisenlainen tapa havainnoida sitä omaa ympäristöä. Veikkaan, että tulee ihan toisenlaisia ehdotuksia kuin jos istutaan pöydän ääressä ja pykälässä 5 työympäristön kohentaminen. Ja sitten siinä jotenkin pinnistellään. Eli ihan mielenkiintoinen tapa keskittyä. Ja ylipäätänsä kokouksethan on työelämässä havaittu myöskin aikamoiseksi informaatiokuorman aiheuttajaksi. Niin jotain niistä kokouksista voitaisiin vaikka purkaa tällaiseen työskentelyyn. No, aika monet meistä lukee uutisia mobiililaitteilta, ainakin 82-vuotias isäni kova lukemaan uutisia mobiililaitteilta. No, me, jotka ollaan vielä työelämässä, ei ehkä ehditä lukea. Me huomataan, että vitsi, tuossa oli taas tosi kiinnostava uutinen, enpä ehdi lukea. Sitten illan tullen muistellaan, että oliko se nyt siellä Facebookissa, kun joku vinkkas, vai tuliko se vastaan selaillessa jotain muuta, vai sainko siitä chatissa viestiä työkaverilta. No, poimit talteen kiinnostavat luettavat. Yksi ihan tosi kiva apulainen tällaiseen on Pocket-sovellus. Se on vähän niin kuin verkkotasku, jonne voi säilyä sitten hyvät vastaan tulleet luettavat tuolta verkosta. Vielä tästä sitten korkeampaa matematiikkaa on tämmöiset kirjanmerkkipalvelut. Itse käytän semmoista kirjanmerkkipalvelua kuin Diiko, jonne laitan kaikki talteen ja aina laitan jonkun hakusanan, oman keksimän hakusanan, ja mä löydän vastaan tulleet hyvät ne jutut äärimmäisen nopeasti tuolta Diikosta. Mutta se on sitten jo aika lailla mutkikkaampi ja monimutkaisempi, monipuolisempikin sovellus. Mutta tämä Pocket on aika semmoinen yksinkertainen. Tiedän, että Facebookissa voi laittaa talteen nykyään. Siellä on semmoinen, voit klikata, että talleta tämä. Jos joku digihesaria lukee, niin Hesarilla on oma säilönsä, mutta tämä Pocket on siitä hyvä, että on riippumaton sitten siitä lähteestä, oma erillinen palikkansa. No, keskittymiskykyyn. Mä oon jo useamman kerran vinkannut tällaisesta, että sulje ulkomaailmaa, keskity vähän aikaa, pidä tauko. Ja tähän löytyy mobiilisovelluksia. Voi käyttää myöskin ihan munakelloa. Tuo tekniikan nimi Pomodoro tulee espanjan kielestä ja espanjankielisillä alueilla niin munakello onkin tomaatin näköinen kello. Ja nyt sitten ihan siis oikeasti voi laittaa vaikka oman kännykän herättelemään, mutta on olemassa myöskin tämmöisiä sovelluksia, jotka sitten automaattisesti toimii. Tämä on koodareiden kehittämä keskittymistekniikka. Ja tämä on oikeasti myös sellainen tekniikka, joka tukee meidän aivojen työskentelymallia. Ja tuolta löydätte Wikipediasta lisää taustatarinaa ja olen tuohon linkittänyt Zapierin blogista sitten vielä 10 parasta Pomodoro-sovellusta. Te, jotka nyt katsotte mobiililaitteella tätä lähetystä, niin ette pääse tuosta linkistä klikkaamaan, mutta jos tallenteelta käytte katsomassa sitten, niin. Ja ihan hakusanalla löydätte myöskin googlaamalla Pomodoro ja Zapier Pomodoro, niin löytyy tuo kirjoitus. Terveysteknologia on
valtavasti kasvava alue. Sillä alueella myöskin suomalaiset on tosi hyviä. Ja myöskin tähän informaatiokuorman keventämiseen löytyy monenlaisia uutta teknologiaa, älysovelluksia, jotka esimerkiksi seuraa ihmisen toimintaa ja ehdottaa kaiken näköistä. Niin kuin mulla nyt on vaikka tämmöinen kello, joka muistuttelee, että riittävästi liikun ja nousen välillä seisomaan ja näin tämmöistä aktiivisuuden niin kannustusta. Ei ihan huonoja, mutta tunne siinä itsesi, minkälainen ihminen olet. Telian työporukat vinkkailee toinen toisilleen digihyvinvointisovelluksia. Näitähän on kaikenlaisia. Joku sovellus muistuttaa hengittämisestä. Eikä se ole niin hassu kuin miltä se kuulostaa. Nimittäin oikeasti, kun on mitattu ihmisten verenpainetta, niin se, että sä hetkeksi rentoutat itsesi, pysähdyt ja hengittelet vaan. Se laskee verenpainetta, se rauhoittaa. Paniikkioireissakin sitä käytetään yhtenä tämmöisenä tekniikkana, jolla sitten niitä oireita hiukan lievennetään. Eli monet tällaiset niin uudet apulaiset voikin sitten olla myös sitä teknostressiä vähän laannuttamassa. On myöskin tämmöinen sovellus, jolla sitten voi itseään, omaa toimintaansa muuttaa peliksi ja tämmöinen habitika. Motivoida itseään kohti tavoitteita, koska tämmöinen viivyttely on yksi meidän pahimpia ajankäytön tuholaisia. Monet asiat, niissä se kaikista suurin ja vaikein juttu onkin 5 ensimmäistä sekuntia. Sen jälkeen, kun pääsee työhön käsiksi, niin sitten se alkaa jo siitä menemäänkin. Ja vaikka kuin aikuisiakin ihmisiä ollaan, niin tämän oman toimintansa johtaminen ja tällainen, niin ei se ole kovin helppo asia. Nimimerkillä ainakin itselle joissakin jutuissa viivyttely hyvinkin tuttua. No, ihan muutama sana sitten vielä tuosta kognitiivisesta, eli ihmisen tiedon käsittelystä. Suosittelen Työterveyslaitoksen sivuja. Sieltä löytyy ajanhallintaan sivut ja sieltä löytyy kognitiivisen ergonomian sivut ja paljon hyvää asiaa. Jos teistä joku on esimiesasemassa, niin äärimmäisen tärkeää olisi tutustua näihin niin kuin työyhteisössäkin nostaa esille, että myös se työympäristön varustaminen ja sitten ne työtavat, joita otetaan käyttöön, niin ne vaikuttaa hyvinvointiin ja informaatiokuorman vähentämiseen. Siellä on aika hauskasti sitten tämmöinen huoneen taulu, työrauhan WC-taulu. Nimittäin tutkimuksissa on todettu, että ihmiset menee istumaan vessaan, että ne pystyisi vähän rauhoittumaan ja keskittymään. Ja ehkä voisi sitä työympäristöä niin kuin muuttaa sellaiseksi ja niitä työtapoja. Myöskin sitä, että miten sinä itse, minkälaista informaatiovirtaa ja kuohua aiheutat ympäristöösi. Tuolla se voi printata ja laittaa vaikka sinne työpaikan vessaan. No, sitten erilaisten oppijoiden liitto www.eoliitto.fi sopii kaikille. Ei tarvitse olla mitään oppimisen ongelmaa tai jotain aivotoiminnan vaikeuksia. Monet niistä vinkkeistä, mitä tuolta erilaisten oppijoiden liiton sivuilta löytyy, ne sopii kenelle tahansa meistä. Siellä on esimerkiksi lukiapuvälineitä digiympäristöihin, semmoinen PDF-kooste ja paljon muuta hyvää. Ja esimerkiksi jos olette pienten lasten, nuorten vanhempia tai isovanhempia, niin näistä erilaisten oppijoiden liiton asioista on myöskin tosi hyvä
tietää, että osaa tukea jälkikasvua hyvin toimintatapoihin. Ja korostan, että kaikki nämä tämmöiset vinkit, niin sieltä voi löytyä ihan kenelle tahansa informaatiokuormaan vähentäviä juttuja. No, muutama sananen sitten vielä siitä, että miten me aiheutamme muille kuormitusta ja miten me voisimme omalla toiminnallamme sitä vähentää. Se, että me pystyttäisiin vähentämään sähköpostitulvaa, niin se on ensimmäinen tekijä. Antti Poikola on kirjoittanut Suomen e-oppimiskeskuksen Seoppi-lehteen tosi hyvän jutun tämmöisestä kuin infokartasta, että niin kun siinä yhteisössä, jossa nyt sitten paljon kaikennäköistä tietoon liittyvää käsitellään, niin kannattaa pysähtyä ihan miettimään, että mitä sähköisiä työkaluja käytetään, mihin käytetään mitäkin, ja luoda niistä sitten semmoinen ihan niin kun kooste. Se voi olla, tuossa näkyy yhden tiimin muutaman vuoden takaisen infokartan tuommoista sisällysluetteloa. Ja tämä selkiyttää asioita, että ei mennä siihen, että yksi käyttää yhtä ja toinen toista ja kolmas kolmatta ja neljäs haluaa, että niin kuin kasvokkain hoidetaan kaikki. Ja tämmöisessä maailmassahan me ollaan eletty viimeiset 20 vuotta työyhteisöjen viestinnässä. Se aiheuttaa myöskin paljon kuormitusta, koska ei yhdellä väylällä tavoita kaikkia ja sitten pitää muistaa, että kuka se nyt olikaan se, joka hirveän harvoin lukee sähköpostinsa ja muuta sellaista. Eli jonkinlaisia sopimuksia tämmöistä yhteistä linjausta. Hirveän tärkeää on myöskin se, että miten me nimetään sähköpostiviestit, miten me nimetään tiedostot, tiedostokansiot, ylipäätänsä niin kuin kaikki se, missä käsitellään yhdessä tiedostoja. Eli jonkunlaista tämmöistä digitaalista järjestelmällisyyttä on syytä harjoittaa ihan itsensä kanssa, mutta varsinkin sitten, jos tehdään tämmöistä yhteistyötä. Tässä on yksi ihan tämmöinen jännä esimerkki. Tämä on myöskin ihan käytännöstä omasta työelämästäni. Aina ei tarvitse olla tuollaisia tylsän näköisiä lomakkeita, vaan hollantilaiset on kehittänyt kauan sitten jo tämmöisen symbolopalvelun. Voi tehdä tuollaisen linkkiseinän ja tässä mä oon koonnut meidän yhden porukan keskeiset informaation väylät tuommoisiksi painonapeiksi ja sitten väreillä ja sijainnilla ryhmitellyt ne sillä lailla, että ne on selkeästi, mitkä kuuluu mihinkin. Ja toinen, mikä kuormittaa tuolla työelämässä myöskin sitten siellä järjestöpuolella paljon, on kokoukset. Ja nyt informaatioergonomian nimissä lämmöllä suosittelen käyttämään jaettuja dokumentteja kokouksessa ja niin, että ei olisi joka kerta eri dokumentti, vaan että olisi tämmöinen juokseva muistio. Eli vähän niin kuin blogia kirjoitetaan niin, että sinne tulee se tuorein merkintä kärkeen. Samaan tapaan voidaan pitää juoksevaa muistiota. Niin tuolla Googlen Driven kautta avattavassa tekstidokumentissa kuin sitten Microsoftin Word-dokumentissa on mahdollista jakaa toisille yhteinen tiedosto ja luoda sitten kirjoittaa sitä yhdessä. Meillä työyhteisössä kaikissa paikoissa, missä vaan kokoustetaan, niin säännöllisesti käytetään tämmöisiä juoksevia muistioita. Ja sillä lailla, että siellä on ensin muistion yläreunassa kaikki oleelliset linkit ja yhteystiedot, sitten niin, että siihen tulee automaattinen sisällysluettelo, niin että siinä on aina niin kuin tämmöinen valmis pohja kokousta varten. Ja meillä on myöskin sitten tämmöiset etkot ja jatkot, eli kokousmuistion
Pohja kirjoitetaan jo etukäteen ja sinne voi käydä kirjoittamassa ihmiset edeltäkäsin täydennyksiä ja omia juttuja. Ja sitten jälkikäteen myöskin, jos joku on vaikka poissa, niin hän voi käydä jälkikäteen. No sitten me ollaan otettu myöskin tämmöinen asioiden käsittelyjärjestys niin, että me ryhmitellään asiat niin tuonne esityslistalle, että päätöstä vaativat on ensin, ja niissä on ihan otsikko, että päätöstä vaativat. Sitten on keskusteltavat ja sitten on tiedoksi. Ja niitä tiedoksi asioita ei edes käsitellä siinä kokouksessa, vaan ihmiset käy laittamassa lukukuittauksen sitten sinne perään, jolloin puheenjohtaja tai tiiminvetäjä tietää, että ihmiset on nämä lukeneet. Ja tällä tavalla niin kun kokouksista tulee paljon joustavampia, ja me ollaan otettu käyttöön myöskin semmoinen rytmitys niin omassa mun ykköstiimissä, että meillä on kerran kuukaudessa tämmöiset oikein, että kaikki istuu koneen äärellä ja kirjoittelee, ja muuten meillä on kävelykokouksia. Et laitetaan vaan napit korville ja ollaan etkoilla käyty kirjoittamassa tärkeimmät asiat muistioon, taikka sitten mennään jatkoilla kirjoittamaan. Ja tässä on se hyvä puoli, että ajantasainen tieto kaikilla, ei sähköpostittelua ja sillä laillakin vähennämme toinen toistemme informaatiotaakkaa. Näin me päästiin nyt tämä käytännöllisempi puoli sitten tästä informaatioergonomiasta läpi. Ja kiitos kaikille. Tänään ei kertynyt nyt kovinkaan tuohon ideoita, kysymyksiä tai vinkkejä chattiin, mutta toivottavasti saitte kuitenkin jotain pureskeltavaa ja jotain sellaista, mitä ehkä kannattaisi kokeilla yksin taikka jonkun